In this video, we will be figuring out what personality type is Li Andersson, the leader of the Left Alliance vasemmistopuolue, and currently she is running for the presidency of Finland. As usual, I will be typing Li Andersson based on Linda Byrne's interaction temperament styles, David Kersey's temperament character theory, and John Beebe's 8-function model. So specifically, I will be using these two type grids. First is the temperament and interaction styles type grid, and the other one is the 8-function model theory. I will be watching videos from YouTube to figure out Li's personality type. I will try to find other than just videos about her talking about politics. It would be good to find out how Li interacts naturally with people. Jos olisit nyt nuori, niin mitä lähtisit opiskelemaan tai minkä näistä HAMKin aloista valitsisit? Jos mä olisin nyt nuori, niin mä lähtisin varmaan opiskelemaan ammatilliseksi erityisopettajaksi. Ne vuodet, mitä mä sain viettää opetusministerinä, niin lisäsi todella paljon mun kiinnostusta, varsinkin erityispedagogiikkaa kohtaan, ja myöskin on niin super vaikuttunut siitä työstä, mitä erityisopettajat tekee. Well, it was the first sentence that Li Andersson said. What I'm really picking out from this is that she's talking about from her own perspective. This is interesting because she is more focusing on what she is interested in. This can mean many things, obviously. I mean, we have to see more to figure out what type she is. So let's move on. Miksi opiskelijan pitäisi äänestää just sut presidentiksi? No mut pitää äänestää, jos haluaa presidentin, joka vahvasti pitää kiinni siitä, että Suomi tekisi arvopohjaista ulkopolitiikkaa. Eli olisi vahva ääni ja johdonmukainen ääni ihmisoikeuksien puolesta, kansainvälisen oikeuden puolesta kansainvälisesti. Ja mua kannattaa äänestää, jos haluaa, että ilmastokriisi nostetaan läpileikkaavaksi teemaksi kaikessa Suomen ulkopolitiikassa ja ulkosuhteissa. Kerro jokin konkreettinen teko tai asia, jolla sinä parastat maailmaa. No mä oon tehnyt niitä aika paljon, tai mä koen, että tavallaan se syy, minkä takia mä oon politiikassa, on se, että mä haluan parastaa maailmaa. Sen lisäksi on totta kai myöskin paljon sellaisia asioita, mitä mä teen mun omassa arjessa, että mä ostan paljon vaatteita käytettynä esimerkiksi. Mä en syö lihaa. Tavallaan myöskin niin kuin tällaisilla arkisilla valinnoilla niin pyrin maailman parastamiseen, mutta tämmöiset kulutusvalinnat eivät riitä. Me tarvitaan poliittisia päätöksiä, jos me halutaan meidän maailmasta kestävän. Millaisia neuvoja antaisit nuorelle, joka miettii, että miten vaikuttaa tulevaisuuden suuntaan? No varmaan se mun ensimmäinen viesti on se, että mä koen, että paras tapa toimia sellaista maailman tuskaa tai ahdistusta vastaan on tehdä jotain sen eteen. Eli tavallaan se kokemus siitä, että minä olen yrittänyt. Ja niitä keinoja on sitten lukuisia vähän riippuen ihmisestä, mistä itse on kiinnostunut, minkälaisia ohjelmia siellä on, missä asuu, missä toimijata, joihin se on oppimen kautta, joihin se on työkautta, joihin se on kansalaiset toimijata, joihin se on politiikasta, joihin se on tai yhteyttä Suomeen. Ja se ei ole lukuisia, pieniä lukuisia, ja sitten hyödyntää niitä sanomisia eteenpäin. Ja sen koska kaikilla kansalaistoimilla on paljon Kyllä, vaikka se tuntuu jostain, että muita sellaisia niin hyvin käy asiaa, Well, there was a lot. I think one thing that stands out for me is that she talks a lot about values. What to do next is directly based on what other people want to do, what is fair. She doesn't point out the equality itself like just as equality. She points out that it's important for her. Like, I think this is equal. She is a feeler from this first interview. That's the vibe I'm getting. I think she's also coming across really initiating. She seems like she's really comfortable with this kind of like social environment. But of course, this was the first video. Let's find something else. Moikka Savia. Moi Elina. No niin, kiitos. Moi. Moi. Kiva. Saisiko aina hallitusta jonnekin tenttiin, niin mä silloin. Mä oon eduskunnassa, istun siinä niinku ryhmässä, joka muun muassa kaikki urheiluasiat käsittelee. Niin me käytiin kokeilemassa kelkkajääkiekkoa. Initiating, informing. I don't think anyone asked about her, where she came from, and about this ice hockey thing she's talking about. She's telling that by herself, which gives me a really like informing, initiating, wants to share their thoughts kind of vibe. Lempiruoka. Kasvislasagne. Lempiharrastus. Lukeminen. Lempikouluaine lapsena. Äidinkieli. Just sen takia, että silloin sai lukea kirjoja. Niin, on ihanaa lukea kirjoja. Ja voi uppoutua niin siihen tarinaan. Niin mä olin just sellainen, että mä vietin kaikki illat mun isän kanssa kirjastossa. Paras piirre toisessa ihmisessä. Huumori. Se, että se on sellainen, joka saa muut nauramaan ja joka itsekin nauraa paljon. Paras asia Suomessa. Tasa-arvo. Suomi on tosi tasa-arvoinen maa verrattuna moniin muihin. Ja musta itselleen tulee hyvä olo silloin, kun tietää, että muillakin on ainakin suhteellisen hyvin asiat. Okay. She is a high feeler. By far, if I have to say between systematic and interests,
I would say she's more interested because all her answers are based on her own preferences. Missä asioissa sä oot tosi hyvä? Jos mä päätän, että mä haluan tehdä jotain, niin silloin mä keskityn siihen ihan täysin. Niin siinä mä oon aika hyvä, mä oon hyvä keskittymään silloin, kun mä haluan saada jotain aikaiseksi. Entä missä on vielä parantamisen varaa? Mä oon tosi kärsimätön ihminen. Mä oon vähän sellainen, että mä toivon, että kaikki tapahtuisi heti. Ja sit jos ei tapahdukaan heti, niin sit mä huomaan, että mä vähän ärsynyn siitä. Mitä moni ei tiedä susta? Moni ei ehkä tiedä sitä, että mä harrastin teatteria koko mun nuoruuden. Harrastajateatteria, joo. Ai teatteria? Oikeesti? Mä olin muun muassa Muuminäytelmässä näyttelin ja Peppi Pitkätossussa. Ja... Mitä sä haluaisit sanoa suomalaisille lapsille? Mä haluaisin sanoa suomalaisille lapsille, että pitää uskoa tulevaisuuteen. Ja sitten mun isä sanoi mulle aina, kun mä olin lapsena, että jos on sellainen tilanne, että ei tiedä, että pitääkö itkeä vai nauraa, niin silloin kannattaa aina nauraa. Yeah. Ja musta se on ollut tosi hyvä elämäohje. She is talking about her past. She's really comfortable with telling about what happened and how it has impacted her. Like the past has shaped her the way she is today. That means she is really conscious of the past and how the past has shaped her. That sounds like an introverted sensing and extroverted intuition together to me. May I ask you a question in English? Yes. Why should people vote? People should vote if they want the society to be better than it is now. They want politicians to do better for the schools or for the children or for the environment or the climate change. For me, politics is about making society a better place. She comes from a perspective that highlights her own values, her own identity, and what she thinks is a better place, a better society. That sounds to me like an NF temperament. Because NF temperament core needs are identity and meaning. I think NFs are one of the most optimistic types. That's the vibe I'm getting from her. Tervetuloa Alex Talkiin. Ja tänään meillä on kuulkaas niin sanottu treat. Eli meillä on vieraana the one and only Li Andersson. Tervetuloa vielä kommentti. Kerros Li itsestäsi vähän. Mitäs mä kertoisin? Turkulainen. Se on keskeinen osa mun identiteettiä. I come from Turku. That's a central part of my identity. That's an interesting way to phrase. 3 kautta eduskunnassa. Onko tää nyt mun 8. vuosi puolueen puheenjohtajana? Mitä sä jaksat? Et aika paljon tehnyt niinku politiikkaa kyllä eri rooleissa tässä. Joo. Miten sä käsittelet henkilökohtaisen paineen? Kun sä oot makea tyyppi, jos sä oot aina niinku omalla tavalla ilopilleri. Musta tuntuu, että mulle on tosi tärkeää mun oma työyhteisö. Että kyllä se politiikassa menee vähän niin, että sulla on niinku se sun oman puolueen tavallaan tiimi. Että mulla on aina ollut se olo, että niinku mulla on puolueen tuki. Että sit jos ei ole sitä, niin mä luulen, että niinku, et sit se olisi ollut huomattavan paljon raskaampaa. Yeah, she's talking a lot from her own personal perspective. I think she's more interested and systematic. Of course, we are all communicating from our own perspective, that's given. But the difference is that how do you phrase that? This is interesting. Now we're getting maybe from a more personal perspective here. Moikka. Moi. Aloitetaan ihan sillain niinku perusasioista. Mua kiinnostaa tosi paljon esimerkiksi, että millainen niinku sä oot henkilökohtaisesti päätynyt poliitikoksi. Riippuu tosi paljon siitä, miten määritellään politiikka. Että jos se määritellään niin kun siksi, mitä puolueet tekee ja niin kun puolueiden edustajat tekevät edustuksellisissa elimissä, niin varmaan joskus around 2010. Mutta sitten jos politiikkaa määritellään laajemmin niin, että, että tavallaan yhteiskunnan muuttamiseksi paremmaksi, niin siitä mä oon kyllä ollut kiinnostunut tosi pitkään. Niin sitten varmaan joskus teini-ikäisenä jo. Olin mukana semmoisessa suomenruotsalaisessa maailmanparantajajärjestössä. Meillä oli tosi radikaaleja ajatuksia kouludemokratiasta ja sen kehittämisestä. Ja siinä, että miten ihmiset käsittää politiikan tai miten esimerkiksi politiikkaa opetetaan koulussa, on se, että se on hirveän mekaanista. Et suomalaisethan on tosi hyviä sellaisia struktuuritietäjiä, että ne tietää, että miten laki säädetään eduskunnasta. Suomalaiset nuoret ainakin on ollut. Mutta sitten jos mitataan niin kuin ihmisten omaa intoa osallistua ja osallistua yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen jollain tavalla. Sitten suomalaiset ei yhtäkkiä pärjääkään niin hyvin näissä KV-vertailuissa. Wow. I think we're getting extroverted intuition vibes from her. What other people want? NF temperament, interest temperament. What motivates people? She's not looking from a statistical perspective this. She's interested what other people are interested in. So 100% interest focused I think we're getting. I think we're also getting pretty cooperative vibes. She seems like she's really like focusing on other people. Pakottava tarve tehdä jotain, että niin kun koen mun velvollisuudeksi ja koen myöskin kaikkien ihmisten velvollisuudeksi, vaikka mä yritän olla moralisoida muita ihmisiä, parantaa yhteiskuntaa, niin puuttuu niihin epäkohtiin, mikä nyt on olemassa. Joku kysyy mut joskus, mistä mä oon oppinut väittelemään, niin mä sanon, että on mun teini-ikäiset kavereet, koska on tosi voimakas tahtoisia persoonia, ja sitten mulla on aika sen tiivis kaveriporukka, ja sitten Jesus, että se on ihmisten kanssa olemista ja kohtaamista. Ja se on aika arvokasta myöskin, että miten ihmiset kertoo sulle asioita. Tosi paljon kuulee niin ihmisten elämäntarinoita ja mitä niillä on käynyt ja
mitä ne toivoo. If you have not yet noticed, she talks a lot about what other people are talking, what other people are telling her. Mennään lopuksi vielä Li Anderssonin persoonaan ja elämähistoriaan. Niin, sait lapsen toissa vuonna kesken kriisiajan ja silloin ei sodittu Euroopassa, mutta maailma oli juuri kohdannut pelottavan pandemian. Tuolla mediassa moni vanhempi sanoi silloin pelkäävänsä lasten hankintaa tähän maailmaan. Ja miten itse koit tilanteen ja olet sen jälkeen äitiyden kokenut? Mulla on vähän niin kuin päinvastainen suhtautuminen tietysti mielessä, että minulle lapset edustaa tulevaisuuden uskoa. For me, children represent a better future. Ja se, että ihmiset, jotka siihen pystyy, niin minulle se edustaa sitä, että ihmiset ikään kuin uskoo siihen, että maailmaa edelleen on mahdollista muuttaa paremmaksi paikaksi, koska sitähän me kaikki olemme aina halunneet, eikö vain? Okay. I think we can end it here. If people want to have more children, that's because people believe in a better future. She's telling basically what she thinks other people want. Extroverted intuition. We have figured out that Li Andersson is an interest-focused and initiating. Li Andersson talks a lot about other people and society and community. Therefore, Li Andersson is also cooperative. So we are left with two types. We are left with ENFJ and ENFP. The difference between an ENFP and an ENFJ is ENFJs focus on what they want and how other people feel. ENFPs focus on what other people want and how I feel. Li Andersson talks a lot about her own values, her own identity, what she thinks is important and how she feels. That means Li Andersson is an introverted feeling user. Li Andersson also talks a lot about what other people want, what motivates other people. That is extroverted intuition. Basically, Li Andersson is an ENFP personality type. What do you think? Comment below.